Kivimiehet Pertti Speedy Keinonen 46 vuotta ja Sakari Saku Östermalm 39 vuotta ovat päättäneet korottaa yläasteen päästötodistustaan. Mukavasti on syksy lähtenyt pojilla rullaamaan. Pertin 30 vuoden takaisen todistuksen keskiarvo oli 4,8 ja Sakarin todistus paloi treenikämpän mukana vuonna 1977, joten töitä riittää. Hei! Jore, Chiga, Jore! Jore! Hei, Jore! Terve jätkät! More! Mitä Jore? Moro, mitä Joro? Voi voi. Mistä tuo pahnainen Jore nyt tuohon ilmestyy? Ei hän täällä saisi liikkua. Mitä asiaa? Voi voi, Jore on paha mies. Nyt eivät ole Pertin ja Sakarin asiat kohdallaan, jos he Joren kanssa kaveraavat. Hieno lau. Joo. Terve pojat. Mikä meininki? Hei, mulla on teille vähän asiaa. Kato, Peltonen, terve! Mitäs Jore? Kato, mulla olisi jätkien kanssa pieni jutska, että voisit sä lähteä menee hetkeksi aikaa. Kato, meillä on tässä vähän... Hei, Jore, mitäs? Jore? Joo, mulla on... Hei, mä käyn hetken tossa, mutta hei niin... Don't go away, I'll be back. Mitäs Peltonen, mitä hurisee? Mitäs meidän treenikämppä? No se on haussa, mutta mä tulin pyytää teiltä yhtä favorittia. Mikä se on? Hei, se on palvelus, idiootti. Kuuntele enkä tunne. Favorite! Juuri näin. Mä ostin uuden auton. Ei se nyt uusi ole käytetty, mutta mä ajattelin, että voisitteko tulla auttaa. Joo, kuudelta tulee. Ilman muuta, mutta se maksaa. Soita sille. Valuuttaa. Arvasin Hei, jätkä. sen. Noniin. Moi. Hei, Peltonen. Nyt sä lähet menemään, tai saat turpaa. Hei Jore, ota ihan iisisti. Hei. Kaikki hyvin. Jorma. Peltonen on Jan Allsprite. Ei kyllä Peltonen lähtee nyt. Koska se autoa pitäisi laittaa? Mulla on kaikki vehkeet valmiina, että ei muuta kuin menoksi vaan. No sitten mennään. No mennään. Hei Jore, moi! Hei, meillä on tää jutska. Ai niin, meillä oli se jutska. En mä tässä toi auto, kun se... Miten? Kyllä me mennään nyt, moi. Hei! Moi, nähdään. Jätkät, hei! Jätkä Chiga. Villa Sakari. Hei Sakari, No, tiedätkö mitä se Joren jutska tarkoittaa? tiedän. No mitä? Mitä se nyt tarkoittaa? Mikä on jutska? Jutska on toi juutalainen. Siis et tiedä. Peltonen. No? Ulkopesu 150. Aha. Sisäpesu 50. Teflon vahaus yhteishintaan 550. Pannaanko lisävalot kytketään tänne? No otetaan kaikki. Arvasin. Mut huomenna jätkät, mä tiedän mitä me tehdään. Me lähdetään huomenna kalaan. Kalastaminen on helvetin hienoa. Ei ole! Hei, älä nyt, hei, älä vedä sinne! Keinonen, mä oon pieni ongelma. Voi veljet. Anna vaan Chiga. Anna pois. Ei oo mitään hätää, se on siististi ikenestä läpi. Hei Saku, Joo. jos sä haluat, sä voit kokeilla jotain toista kuvaa seuraavaksi. Joo. Tästä pitäisi tulla kyllä ihan hyvin haukea ja taimenta. Pojat, tuolla on hyvät metsästysmaastot. Hei, metsästys on hyvä homma, siinä on tappamisen meininki. Se on ylivoimainen laji. Ei kai se nyt ihan niinkään ole. Se on ihan hyvä harrastus. Siisti homma. Nyt se on sun letissä kiittää, kato nyt tän kohta. Älä koseta, no mun purkkaa siihen. Ota ite, en mä pysty koskeen tohon. Hei, Peltare! Mitäs treenikämppä? Se on haussa, kyllä se varmaan löytyy. Hei, Chiga! Pikasliippari! Hei, onks se Jore? Jore! Terve. Terve, onks täällä Peltosen pilkkikerho vai? Joo, kyllä. Ei jätkät, hypätkää vähän parempaan veneeseen, niin mä näytän teille mitä maailma on. Joo, ilman muuta tulee. Ei me mennä sitten. Se on meidän naapurin vene. Ei me nyt tulla. Mäkin oli äsken vähän niinku koukussa. Kyllä me nyt sieltä koukusta pois saadaan. Tulkaa kyytiin. Hei, niin kalassa pitää olla hiljaa nyt. Hei. Asia vilpitön johtaja. Ei me nyt tulla, sori. Ehkä myöhemmin sitten. Okei, pojat, nähdään. Moi.
Meidän kannattaa lainata. No onko sä lukenut Tartsania? Tartsan. Tartsania. Siitä voisi olla hyvä aloittaa. Tartsan. Rouheis on alasti. Siika. Keinonen. Mikäs täällä on meininki? Ei mikään. Peltonen. Kenen noi levyt on tuo alakerrassa? Siellä on musiikkiosasto. Häh? Ne on lainalevyjä. Siellä on musiikkiosasto. No mennään sinne. No mennään sinne. Kärtyt. Riisi. Purous. Tartsan. Siis täältä voi ottaa kaikkea kamaa messiin vaan tosta noin. No, siis lainata. Se pitää palauttaa. Koska? No se on kuukausi muistaakseni laina-aika. Tehän mä kuuntele tuollaista kasettia kuin tunni. No voit sen palauttaa tunnin päästä. Ja muuten tuolla on heavy musa. Siellä on Metallicaa ja Black Sabbathia ja kaikkea mistä sä tykkäät varmaan. En mä halua mitään. No miksi? Ei mulla mitään vehkeitä, mitä mä kuuntelen. Mä voin lainata sulle radiomankan tai levari, jos sä haluat. Mä haluun tän. Mikä se? Röllin suosituimmat laulut. Miksi sä sen haluat? Tää on parastaan ihan sairaan hyvä kasetti. No mennään lainaamaan. Rölli. Joo, tossa. Ole hyvä. Kiitos. Lainaatko muuta? Ei mulla menee tässä 100 vuotta. Mulla menee tässä tasan tunti. Ole hyvä. Jes, rölli. Rouheen näköinen jätkä. Laitetaan Pertti sulle se mankka ihan heti, niin pääset kuuntelemaan rölliä. Mauno Matokin. Estes. Kato, Jörg, moi. Moi. Moi, terve. Moi. Hei, se Judanssi, mikä oli. Joo. Eikö se näin? Oh. Homma hoidossa jätkä. Joo. Hyvä. Moi. Moi. Tsemppiä. Okei. Mauno Matokin. Joo. Ai jumala, täällä on jonkun hius täällä pizzassa. Arvaa kenen. En mä, ei tää toimi. Mitä? Onko siinä joku vika? Onko se pahaa? No ei tää paha, mutta tää pizza on liian iso. Mikä niistä? Tää 3. Hei jätkät, muistakaa huomenna meillä on 9 Mimmien kanssa koristreeni. Tulkaa paikalle. Joo. Hei, paljon kello? Se on nyt 5. Hei, meidän täytyy nähdä se Jore nyt. Paljon kello? 5 vaille karvanen käsi. Mennään. No. Hei jätkät, voitteko te luvata mulle yhden asian? Joo. Olkaa tarkkana sen Joren kanssa. Me ollaan tarkkana. Me ollaan tarkan markan jätkiä. Joo. Moi. Reetta! Ja Liisa! Roja! Hyvä. Ja Riina vielä! Hyvä. Tämä meni hienosti. Nyt aletaan pelaa, mutta sehän on jätkät viipyy. Ei me nyt niitä odoteta. Aloitetaan tästä näin. Peli pyörii. Sari, Peltonen. Toi bussi laukesi, me nukuttiin pommi ja toi herätyskello ei soi. No ei se mitään, tulkaa pelaa. Joo. Tää peli on semmonen kuin koripallo. Ootteko kuullut? Tää? Koripallo. Koripallo. Joo. Menkää pelaa sinne tyttöjen kanssa. Yes. Rohkeasti vaan.
kori! Tuli kori! Mitäs mieltä jätkät on koriksesta? Mun on pakko hommaa piilarit, ei näillä pysty pelaamaan. Jaa. Mitäs Saku? Musta tuntuu, että mä oon vähän liian lyhyt tähän lajiin. Älä nyt puhu, sulla on ihan jumalaton ponnu. Hei, mitäs teillä meni eilen? Tapasitteko te sitä Jorea? Ei me mihinkään päästy. Pizzat väsytti ihan sairaasti. Me nukahettiin kaupungipussia ja seilattiin päättärettä väliin koko yö. Ja, mutta sehän on hyvä. Ei se mikään hyvä ollut. No, mutta hei, te ette varmaan sitten tiedäkään, mitä on tapahtunut. No mitä? Mitä on tapahtunut? No, poliisit vei Joren eilen. Jore on vangittu. Se joutuu lusiin varmaan aika pitkäksi aikaa. Miksi? Mä luulen, että se oli nyt just se Jutska, missä teidänkin pitää olla mukaan. Hei, Peltonen! No! Sä et välttämättä ole nero, mut sä oot nerahtava. Joo. Hei! Meillä ei ole ikinä ollut näin hienoa treenikämppää. Mä muutan tänne asuun ihan varppina. No, ootteko te nyt tyytyväisiä? Kyllä. Se on hyvä. Yes. Peltonen. Mä oon kanssaan jotenkin tässä lukenut, niin mä oon vähän funtsan. Jaa. Että me ollaan Keinosen kanssa tavallaan niinku kiito. Hei, se tarkoittaa, me ollaan kiitollisuuden velassa. Niin kiitolaisen velassa sulle tavallaan. Hei kuulit, hei. Te ette oo missään velassa. Mä oon ite ollut joskus mukana noissa samoissa kuvioissa, missä Jore on. Hei, mä tiedän noi jutut. Kaikki on ihan ok. Hei! Me voitais olla oikeesti linnassa, jos et sais syöttänyt niitä pizzoja meille. Niin, Turun linnassa. Hei Saku, onks tää hyvä korppi? Joo. Pystytkö sä vetään sitä? Pysty. Ja kiitokseksi me halutaan esittää sulle kiitos rock-konsertti. Me esitetään kappale Tuomiopäivä. No hyvä, jätkä, vetäkää. Jossa Keinonen laskeutuu ratkaisemaan kaikkia. Galaksit räjähtää. Kaikkia osapuolia. Galaksit räjähtää ja Keinonen laskeutuu ratkaisemaan kaikkia. Älkää ampukaa, en ole hirvi. Niinpä niin. Paljon on vaaroja pojilla edessä. Keinonen innostui metsästyksestä ja kuuluu nykyään hirviporukkaan. Pyssyä ei Keinoselle ole vielä kuitenkaan annettu. En ole hirvi. Partsan pysähty. Sakari on kohta lukenut ensimmäisen Tartsaninsa loppuun ja on uhkaillut lukevansa koko sarjan 57 kirjaa. No, peruskoulunkin pojat kävivät loppuun. Pertin todistuksessa oli 10 vitosta ja Sakarin todistuksesta niitä löytyi peräti 11. Voit jättää omaan heimoosi kuuluvan viidakkoon